No niin, tervetuloa arvoisat median edustajat Ässät Kärpätottelun mediatilaisuuteen. Tilaisuuden ensimmäinen puheenvuoro Kärppien VT-päävalmentaja Mikko Manner kommentit ottelusta. Ja on nyt tullut voitosta, ole hyvä. Kiitos. Hieno voitto. Kahden tappion jälkeen voittojen tielle takaisin. Tämä meidän neljän ottelun niin kuin virkaa tekevien coachien kiirastuli on nyt ohi. Ja joukkueelle iso kiitos, että nämä kaikki neljä matsia, mitä me pelattiin, niin jätkä kyllä taisteli aivan mahtavasti, ja siinä se kertoo siitä, että totta kai me ollaan oltu siellä sarjan kärjessä, mutta ennen kaikkea meillä on hyviä persoonia paljon joukkueessa, että se on ihan sama, ketä siellä penkin takana on, niin ne puhaltaa yhteen hiileen ja laittaa kärppäsydämen kentälle. Pelattiin hyvä ensimmäinen erä, rynnäs erinomainen maalis koko ottelu ja hyvä alivoimapeliä, ja tällä kertaa sitten voitto lähtee meidän mukana tuonne Ouluun. Kiitokset sitten Ässien päävalmentaja Pekka Virta kommentitottelusta, ole hyvä. No joo, aika kaksijakoiset fiilikset, että fakta, että me tultiin hyvin tuohon peliin, viikon kolmas peli, kuitenkin paljon on tuori pelaaja, aika iso kuorma, pelattiin 5-6 minuuttisia maaliasti. Hyvä jääkiekko, mutta sitten kaksi helppoa maalia, oikeastaan kaikki neljä maalia tänään, niin semmoisissa tilanteissa, mitkä ei ollut niin sanottu maalitilanteen, eli ihan tasatilanteen, mutta se himo ja halu puolustaa sitä omaa pelaajaa ihan loppuun asti, niin se ei vaan niin kuin enää. Tämä läpi kauden siinä on ollut ongelma. Jokainen, ketä tämän peli ymmärtää hiukankin, että onkin kattossa sen tyyppisiä maaleja, kun tulee, niin ei silloin puhuta mistään systeemistä, kun metrin päästä katellaan vierestä, että kun oma pelaaja iskee kiekun maaliin. Tietenkin sinne hyökkäyspäähän löytyy enemmän energiaa, ei me missään vaiheessa luovutettu. Toinen erä varsinkin oli meiltä hyvä erä, oltaisi ansaittu siihen maaliin ja sitä kautta lisää energiaa. Ja sitten toi 4-1 maali tappui tietenkin tuosta lopusta sitten se henkisen selkärangan. Mutta kun mä sanoin, että on valmistautumiseen ja iso osa tuohon ilmeiseen tyytyväinen, mutta edelleen niin kuin toi pelataan SM-liigaa, pelataan ammattipelaaja yli 2 miljoonan pelaajilla, niin tulee semmoisia maaleja, kun ei se junnossa vaan katsotaan läpi sormien, niin se on aina se, mikä sitten taas syö sitä fiilinkin. Mutta tästä eteenpäin ei auta, otetaan huilit ja matka jatkuu. Kiitokset. Sitten kysymyksiä. Media, olkaa hyvä. Mitä tuo suoranta? Miksi hän oli siinä välillä poissa? Hän antoi kovan taklauksen ja sitten vähän erätavalla syöty banaani vähän purskahti sieltä vattalaukusta siihen lattialle, niin joutui tulla vähän katsomaan, että miten kävi, mutta selvisi säikähdyksellä. Vieläkö löytyy kysymyksiä? Selvä, kiitos päävalmentajat, kiitoksia lehdistö, päätetään tilaisuus tähän.